miten sä yhdistät Notfossin tuotteet tähän sun treeniohjelmaan? No nyt varsinkin kesällä tulee käytettyä jonkun verran ehkä enemmän kuin pitkän kauan aikana, niin tuota Extreme, että se toimii näin kesällä mulla ainakin, että jos on varsinkin noita pitempikestoisia reenejä, niin ei tarvitse yöllä herätä siihen, että pohkeet kramppailee. Ja tietenkin tulee käytettyä speed and skillia, että ne on niin kuin ne kaksi oikeastaan mun. Ja kauan aikana mä käytän sitten strenttiä jonkun verran tota, ehkä enemmän kuin kesällä, että mä nyt oon kesällä tästä jättänyt vähän pois. Se on vähän, kauden aikana tulee väärä kuva, sitten kun me siirrytään joukkojen reeneihin, eli tuohon heinäkuun loppuun, ja ruvetaan tekemään vielä nostetaan vielä tehoja siitä, mitä nyt, niin sitten otetaan kolmaskin pyörä mukaan, mutta että nyt on menty aika pitkälti 0-2.